Taas alkaa leipomaan. Ui, sitä tuota. 3-metrisiä kyytti. No niin kuin meni perkele ohi taas tästä pinossa. Se meni ohi, niin se meni ohi. Oho. Olipa sattu vahinko. Olipa sattu vahinko, joo. Tästä on tuota. Kaapariire, 3. reissu on nytten. Kellohan on yhden vissiin tähän se on. Yks. 20 vaille yks. Oho. Letkut on taas kääntynyt sivuun. Vaakaa ei tarvilla. En jaksa alkaa naputtelemaan. Painelemaan, kun en just osaa painaa. 42 ja 224 oli ja sehän oli 42 ja mitä se oli. Tehtaalla. Ei se hirveästi. No aika lailla samoja lukee. Ei hirmu painaja saa. Siihen. No. Tää nämä on tämä saatana yövuoro, niin on tämäkin. Oi voi. Ois pitänyt viitata joskus aikanaan koulussa enää. Tämä kun saas työelämästä nämä yövuorot pois, niin sitten tämä vuosi menetellä tämä. Systeemi vai ei? Kyllä on melko tervajuontia ollut koko ajan. Oi saatana, heillä. No, mulla jätti tuon leuka tuolta. Lähti kuin kuppa töölöstä. Ei ole hirveästi tullut liikuttua henkilövaunulla siellä. Tuolla Helsingissä kun kävin. Ei muistanut yhtä niitä paikkoja kyllä minkä näköisiä ne on kun siihen kehälle ja sinne tullut. Minä olen niin vähän siellä liikkunut henkilöautolla. Niin viimeksi on tainnut henkilöautolla ajan, niin silloin mikähän se oli 15 vai 16 syksy, kun se kummi se oli. Kävi sillä, mikä se on, Rajamäessä tuo. Mikä se on se koulutuspaikka, TTS, kun se oli entettä. Siellä kävi haastattelussa, että olisin lähtenyt sinne. Autokurssia vetämään silloin. Silloin mulla kaveri sillä kävi maanrakennuspuolelle opettajan pätevyydet. Tai siellä se oli niinku töissä, mutta se niinku ne töiden ohella opiskeli sitten. Kävi pedagogiset opiskelut missä ne, Hämeenlinnassa vaan missä ne opettajia kouluttavat. Ja se siellä kävi sen pedagogisen koulutuksen. Se vissiin nyt on jossain Oulun seuvulla, se taittaa olla kylläkään se mahtaa olla, niin se opettaja. Kyllä onko se kyse, niin minä luulen ainakin, että se on siinä. Terveisiä vaan.
jos kahtoo tuota tätä videota, niin se rupeesi puhumaan, että yöperhä on koteiloitunut, lensi ikkunan, niin elää tänne mökkiin. Piru, kun ne tulee tuon työvalojen eteen pyörimään, niin ne sitten välillä on hyttään tänne tulos. Niin se rupeaa sitten puhumaan, että siinä alkaa puuautokurssia Rajamäessä, että mulla oli silloin muistaakseni, että oliko se, että mulla ei ollut, joo niin se 15 syksyllä se täytyy olla, niin mulla ei ollut tuota, minä möisin oranssi Volvo silloin pois, mulla ei mitään ollut jo. Touhua siinä ja minä sitten Taimaaseen olin lähdössä kolmen viikon reissulle ja minä että no sehän kyllä passaa, että eihän nyt mitään menetä, jos minä käväisin siellä pyörähtämässä. Pyörähtämässä kyllä siinä huudeilla on, niin kävin sitten siellä Rajamäellä tosiaan haastattelussa ja siinä katossa on ruveta ihan kaluston tilaamisesta olisi saanut aloittaa sen puukurssin vetämisen ja siinä olisi saanut niin itse määrittää niin sisälle ja tietysti jonkunlaista raamita ne tulee koulun puolesta, mutta itse olisi niin koulutuksen sisälle periaatteessa voinut. Oliko se, että aika, en muista sitä niin pitkä aika, niin laittaa sen niin oikeaan järjestykseen. Annettiin ne tietyt raamit siihen, minkä pohjalta alkaa tekemään, mutta on saanut itse tehdä niin järjestetään niin sen kurssin laittaa. Minkälaisessa järjestyksessä haluaa ne järjestää. Minä ajattelin, että pitää kahta, mutta ei se hullummi vaihtoehto ole, että vaan minä minä en niin luppaa mitään, vaan minä että käyn sen Taimaan reissun ja sen jälkeen sitten ilmoitan, niin eipä se sitten alako taas olla sitä homman tynkkää niin Ruotsin puolella, että en luppautunut siihen sitten, kun laitan sitten, niin se oli niinku syystalavea, kun se oli, eikö miten siellä, no jotta se pitkällä syksyä se kuitenkin oli. Niin se alkoi sitten taas polten Ruotsin maalle, niin minä, että en minä siihen lähde, että kiitos houkuttelevasta tarjouksesta, vaan ei minusta ole opettajaksi. Tai en minä olisikaan te saattanut tietäni olla vaan. Eipä se minä lähden omiin hommiin, että kun kuitenkin virmaa laskutuksella minä olisin siihen, mikä on alkanut tekemään sitä, mutta ei tullut oska, te tietenkin saattanut olla tietenkin yhdenlainen kokeilu, vaan se on taas sitten ollut, jos on se kiinnostus lopahtanutkin sitten, niin sittenhän se on ollut, ajattelin vähän sitä koulun puolta, että mitä sitten, jos se ei olekaan minun juttu ja minä siitä lähden nostelemaan, niin minä sitten suosiolla niin kieltäisin siitä, että jos siellä nyt joku muistaa niistä, ketä siellä oli, niin henkilöt en muista heidän nimiä, mutta jos ne sattuu muistamaan minut, niin nyt kuulevat niin senkin syyn, että miksi en lähtenyt siihen kouluttaja homma tai opettaja voinut olla, kun en minä ole
tosiaan saanut, mutta siinä on saanut käydä sitten pedagogisen puolen niin siinä töiden ohella, että olis saanut niinku opettajan paperit tentittyä samalla sitten. Minä muistan miten, siinä ei hirveitä määriä loppuunsa tarvinnut, olis pitänyt käydä siellä Hämeenlinnassa, että jututin kaveria silloin, niin se ei ollut kuukaudessa montaa päivää se ei tarve siellä olla, että ne on jotkut tietyt pakolliset jutut, mitä ne on, niin ne pitää olla siellä paikan päällä, mutta muuten pystyy niin itse opiskelemaan. En tiedä, oliko se virhe sitten kieltäytyä. Silloin se ei tuntunut hyvältä idealta. Tai hyvää, mutta... elämäntilanteeseen nähden, että se oli kuitenkin... Yritystoimintaa oli vielä itselleni. Se niin kuin enempi poltteli. Elikkä sehän olisi ollut ihan ruohonjuuritasolta alkaa kouluttua. No tietenkin koko kouluttua, että siinä on. Ja se olisi ollut niin kuin... Minun mielestä se oli niinku aikuiskoulutuksen. Eli aikuiskoulutuspuolen hommia, eli ei niinku ammatillista opetusta, mutta se oli. Se on ollut enemmän niinku semmonen valaavojan virka siinä, mutta tietenkin niinku NS opettajana. Siinä olisi saanut maanrakennuspuolen kanssa tehdä yhteistyötä, että ne olisi rakentanut ratoja ja mulla oli siinä niitä ideoita kaikkea annoinkin sinne silloin niitä, mutta no sehän onnistuu tietenkin kun maanrakennuspuoli on saman katon alla, niin kaikki niitä ajoharjoitteluratoja, eli mäkin lähtiä ja sitten semmoinen turvallisia mäkkeen tökkäämispaikkoja ja muita, että pystyy niinku kettinkiä laittamaan. Ja että semmoisia, mitä tulee tilanteita tällä mehtäpäässäkin esille, niin semmoisia olisi pystynyt demonstroimaan siellä niinku turvallisissa olosuhteissa, kun niillä oli semmoiset. Minun käsityksen mukaan niillä oli semmoinen niin monttualue, vanha osara monttualue, missä oli pysty niin mäki lähtöjä tekemään sun muita. Ja sitten semmoisia hietikkokohtia sinne olisi saanut tehtyä, että se on painunut aalto jonnekin. Ja siinä oli niin semmoiset tietynlaiset visiot, niillä oli itselläkin jo siitä. Itse annoin sitten oman näkemyksesi niihin tieten, että minkälaisia ne pitäisi olla ja sen semmosia. Mutta sinne olisi saanut niin ensi töksen tilata auton nosturi ja kärryt. Siinä oli muutama kuukausi oli niin aikaa siihen. Suunniteltu aloitukseen. En ole kyllä edes kahtonut, onko sille tullut sitten sitä kurssia. Onko sillä kukka työtehoseuralla käynyt koulutuksia. Viime aikana. Eikä minä tiedä, että se nyt tietenkään... Poissuljettu mahdollisuus olisi vieläkään semmoiseen lähteä. Varsinkin kun tämä ei... Niin itessään tämä puuajo ei nappaa.
tupakkin nurkalla ja käyvät kahtomassa, että tuota, ketään siellä polttaa tupakkia rehtorille. Kärräyttää aikuisopiskelijoita. En minä saapikin sitä enää missään koulussa, jos aikuisopiskelijatkaan polttaa. Onko ne mennyt jo niin tarkaksi? Että... Vähän enemmän peruskoulusta päässyt, niin siinä on enää ihan niissä polttaa muutenkaan kuin alaikäisiä. Mutta niin aikuisopiskelijat ei ole kyllä mitään hajua. Kuin ne on rajoitettu. Itse kun olin aikuisopiskelijana silloin 90-luvun lopussa, kun opiskeltiin työn ohella maanrakennuskoneen kuljettajaksi, niin se on ainut, mistä mulla on koulutuksessa tässä paperit tallissa, tai siitäkään on sillä paperit muuta kuin se passi, vai ammattikirja, joka se oli nimeltä, semmoinen vihreä kantinen. Niin siinä on semmoinen oikea liimattu semmoinen lisälehti, eli siihen pystyy niinku muitakin koulutuksia lisäämään sen kirjan. Siellä on suoritettuna opintona on maanrakennuskoneen kuljettajan ammatti. Silloin ainakin saa polttaa tuota aikuiskoulutuskeskuksella, että kun tehtiin pihalla jotta mittaharjoituksia, jotta laskettiin talon pohjia ja sun muita, niin niitä paalutettiin sitten siellä ojaa luiskia ja sun muita, mitä kaikkea ne mittaaltiin kallistuksia. Ojaan penkan noita luiskia laskettiin, että merkittiin. Ja perustettiin niinkö työmaa siihen. Laskettiin tuota, mitä niitä kaikkea tehtiin maanvaihossa, niin tietenkin kuutiomäärä, että mitä siinä tuli massanvaihtoja ja muita. Ja näitä käypikö se sama sitten täällä niin Ruotsin puolella se sama kortti. Ai se käypi, kyllä. Kysyy nytkään, tai ei se ottanut selvääkään. Mutta joo, se vaan se rajamäen homma, niin on liikkyy sinne tullut sitä kurssia, tuli kahta melkein netistä, että on, tuliko sinne minkäännäköistä kurssia. Saako ne pystyy? Taavalkoskella se ainakin on. On kurssi siellä, mikä se on, se 2+2 Mersu, kun se on. Että sieltä pitäisi ainakin tulla semmosia kuskeja, että ne, jos niillä, sillä oppii ajamaan metästä kuorma päällä ulos, niin pystyvät varmasti ajamaan puita sen niin ja lähkee omaa toimisesta. Ehkä mikä paras mahdollinen laite siinä mielessä opiskelu, että se on niin tyttö tai mersu, niin se on niin pirun työläs aija muuten. Niin. Jo tehdään tehdä töitä, niin. Mutta siinä sitä oppi. Nyt se on ohuuttoinen laitta, mennään niin laittaa, mutta se jää irti talouta. Tää kokkele tällä kameralla kuvata tuota yhdellä linssillä, että ei 360 tällä pystyy kuvaamaan, niin että tuleeko kuinka paljon parempi kuvaa tuolla. Yksi linssisellä. Se on nyt 4K, sillä pystyy laittamaan samaa resoluutiota kuin tuolla Osmollakin, mutta minä panin nyt 4K ja 30 freimiä sekunnissa. Katsotaan minkälainen tästä tulee. No,
siihen ne hakkoo paikkas. No. Kuka tämä niitä vaan? No, eikö näin kääntö niin sivuutta? Ei oo tullut YouTubeenkaan katsottua. Mutta Heinosen videot on kahtanut. En mitään muuta on YouTubesta kahtanut koko Varsovan reissun aikana. Mitä siellä on? Oi perkele, kun tuli paksuja puita, niin mä en. Mennäkö se liian korkeaksi, jos mä laitan ne tähän? Nyt on niin hyvä, että yritetään kuorma vielä jää. Ei tarvis tuota vaijalla. Ei kukaan tätä nyt seuraavan kerran tulee hakemaan. En nää tuu. Minä olen jo kuitenkin valaavilla kuormalla lähi-illalla. Täältä yhden sekakuorma otin ja sekakuorma ja sitten yhden pikkutukkikuorman vei. Tänään menee muuten avannaksi mennä. Kattilaan. Paskaa paperiksi. Tai mitä nyt tekevätkään. Ohuita etutyöllisiä, mistä minä niitä saa tuosta. Siihen semmonen sopiva työllinen tuosta. Pannaan noinpä. Siihen tuli pyöräkkä pinompa nivun päälle. Ei laiteta kuin yhdellä kiinni, kun ei sitä tarvitse enempää olla. Ei jää puuta on. No, mitä minä nyt aloin painelemaan? Keski-Suomessa ei muuttunut liikennejärjestelyt melko paljon tuossa Äänekosken ja Nykäskylän huudeilla, kun olen minä kulkenut silloin, kun ne aloittelivat, se oli vähän joka paikka oli silloin revitty auki. Ne ei olisi ajatellutkaan, kun eihän se mennessä tietenkään pimmässä mentiin, niin nähnytkään sitä maisematta, minkälaista se on, mutta takaisin tullessa sitten, niin kirriin kun tuli, niin minä ajattelin, miten tämä on niin outo, kun se siinä, mikä siinä on, se onko se neste vai mikä se on huoltoasema. Näettekö se kaartaa vasemmalle se tie, vaan se on pirun kokonaan uusi tielinja siinä näkyy.
Mutta silloin mennessä ei ole pimmeessä niin kahtoo, että miten tämä niin menee, miten tämä niin näin tulee tämä kirri tähän, että... Sitten takaisin mennessä, takaisin kun tultiin sieltä Helsingistä, niin päivänvalossa kun ajettiin. Mä ajattelin, että joo, ei se ihmekään, että se pimmeessä näytti niin ouvolta se kulkeminen, kun tähän tullaan ihan eri lailla tähän. Siihen kirriin suoralle. Mielenkiintoisessa paikassa oli rumpu siltatyömaa, vaan mitä ne teki siinä mikä on petomäki, jos on se tolokku nousi ja kongin kakka ja huudeilla, niin kai ne pitää sen saatana hyvässä hiekassa, niin saattaa olla kollegamiehillä niin hätää käsissä, kun siitä yrittää lipsutella 4x2. Ja varmaan monella muullakin. Tämä on melkoinen noustava muuten, niin sen mäkin ainakin ennen mitä minä olen. Tähän minä kuorman kanssa on ajanut tyhjänä, on ajanut kun Äänekoskelle vinnut koivuvaneerian. Eikö tänne Suolahteen? Tyhjänä ajanut, niin ihan 50 Volvoihin niin piti käydä kepillä yhden kerran. Tämä on ollut kivi, mistä se pomppasi. Niin minä olen kyllä kokkeli. Joo, sitä ei pysty Menee ihan ampia ne helvettiin siitä. Tuleeko se takaisin? Kauhen. Oi kun kutitti nennä. Ootko se hyvä noin? Niin, ja polttoaineen hintahan ne mulla piti kans joo siitä Varsovassa. Takaisin tullessa näki sitten paremmin siinä, kun pimmässä tultiin, niin näki noita, että missä on huoltsikoita, niin... Se oli 1,47, kun se oli. Ne oli kaikki. Diesel ja bensa oli samaa hintaa. Oliko se 6? 6,29 se oli sloteissa, vaan miten se on? Niin se taisi olla. Ja siellä oli kaikki polttoainelaadut, niin oli samaa hintaa. Mitä tämä rykkii? Onko se Ei kun kakkonen siellä, mutta... Kakkonen siinä on tuossa asetus päällä. Minä pitäisi tämä niin nykimään alakoin. Thank you.
molemmista päästä on pitkällä puita. Työnnetään ainakin toisesta päästä vähän sisemmin. Minkälainen kuvanvakkautus tuossa on tuossa kamerassa, että kun se näyttää tuota nykihivältä. Kyllä meillä äsken tuossa kahvia juoskentelin, niin... Miten se tuota... Onko se... Tukijalaka niin pahimmalle yllällä, että se tuota sen takia rymyä ja renksuttaa. Kun laittaa editointipöydälle, että kuin se äkkiä liikkuu tuon kuva. No. Mennäänkö hommelle haisen tai semmoiselle tunkkaselle nämä tunkkaset messu. Tämä märääntyneelle haisen vesiojassa tuolla olle. Meille tuli montako ne 3 autoa, kun niitä tuli kiireapulaiseksi tuolta etelästä. Etelästä nyt on sen verran tuota toimituksia on tässä. Sieltä jouti muutama auto. Tää on yhden firman auto ja ne on kaikki tuossa. Mitä tuli vaan, ne on tämä samaan ketjuun. Tämä on logistiikkaketju aatoja on niin. Tulivat tuota jeleppimme. Jeleppimme joksikin aikaa. Minä en edes tiedä kuinka pitkä ne ovat. Ja no loppukuun varmaan ajelittää. Elikkä se on samalla lailla kuin mitä silloin, mitä on puhunut, että oli etelässä silloin ajamassa pari-kolme vuotta sitten. Samalla lailla minä olin siellä heille kiireapulaisena, kun oli isot kuukausitoimitukset. Meillä oli hiljaisempaa. Lähin silloin sinne. Ottaa kun mustia pisteitä tässä puhussa. Miten se sattui, kun aina noita viimeisiä otat tuolta noita niin just tässä pohjapuita, niin... Miten se sattuu, että se aina jättää nuo yhdet puut tuonne pohjaan? Se vaikka kuisi, ota varmasti mukaan puristan kiinni ja tää sillä, että ei lähde hirveästi kunttaa matkassa, niin sinne jääpi aina.
luistanut. Onko niitä muualla? Ees minä en ole kyllä kahtonut, että tuliko niitä mihinkin. Kyllä tässäkin on sillä spreillä. Sillä sermillä kirjoittanut nuo numerot päähän. Ei niin herkästi erotu, kun ne on pikkusin, että kun vihreä vielä väriltään on se leima tuossa. Tämä onko ne tippunut mulla ne perkeleen, mitä minä laan tonne palaat tonne välliin. Tämä on niille heiluja lonksu tämä nosturi. Onko ne joku nosturi aisa jo poikki? Vaan tukijalaka, kun se on maahan painanut, maa ilmaa upon. Niin minä opaan näitä muita. Otettua tuonne hölömö roikkukoralli. Eikö se tuo tuonne? Eikö se tuo tuonne lae? Menneen. Se sattuu olemaan se arvo, ei siihen jäänytkään, ehkä kun 2,5 nippua suunnilleen tuu. Noin karkeasti. Ja monesti, että jos näitä kahta puuta ei ole nyt laittanut tänne, niin ne ei ole seuraavaan kuormaan sitten sopinut. Miksi se onko se tuo toinen jalakan niin painunut tuonne? Ei se kyllä tee. Pitääkö totta kaakosäijiä kahta? Tuo on jotenkin niin ouvosti. Ouvosti tuota lonksuun tämä nosturi. Minäpä otan matkaan mun kamera. Takke. Ohtalamppu tuon. Oikaa. Harha askel. Harha askel tuli. Katsotaan mitä. Ihan näkyy, että olisi tippunut joku noista. Onko tässä joku muu häsmäkkä nyt tässä? Joku muu häsmäkkä tässä vehkissä. Thank you.
miksi se tota... Kun siinä on vaan niin paljon välystä. Tuntuu vaan jotenkin oudolta tämä. Oh, sehän... tässä on. Ei ainakaan hoksaa mitään. Joo, se minä jo painan tuon perkeleen nosturikolompa. Ei siinä, kun siinä on vaan. Se niin kuin sivuuttaan tälleen. Ellä tässä on niin pieni välys tossa, että siihen ei onnistu tuota. Ei onnistu tuota laittaa tuota. Peltiä tuohon väliin. Niin nyt se jää mulle laittamatta takaisin, tuli vippuilettu tuo jutska. Noin. Kui se meni tuota pieneksi tuo kolo täällä, se hajosi kokonaan. Ihan kokonaan meni umpehen. Ja niin nätisti saa sen kassan, kun nostelin vaan. No, mutta vaan piti ruveta tarkistamaan tuotta. Käyttäytyi niin ouhu. Onko se sitten, että se kerran niin on tukijalat niin visusti maassa, niin se tulee sitten... Tulee tuota... Erilainen tuota välys. Tai erilainen tai erin tunnanen välys. Vieläkö tuosta uskaltaa? Ei enää uskalla, se sorruttu. Laitan mä ketinkin tiukalle. Laitetaan sitoo. Silviisi, ettenkö sanoisi. Kinttaat kourai. Pistihan hanskat naulaan vedä käteen. Niin oli tuossa fingerparissa. Oi! Hyi! Siitä suhisen.
ei siihen jään reilu kaksi nippua tuun. Ja se lähti kokonaan tuolta tellingistä tuo ketiinkin. No. Lähen nyt. Yhdellä käällä nostaa. Ei onnistu. Pannaan tänne takaa kiristäjä, niin se vähän etummainen kettingi pannaan takaa kiristäjä, niin se vähän niin joka puolelta kiristää. Eikö vinnon kiristää tuosta, niin puristaa koko nippua, missä se on tuossa. Oho, tuliko matalempi nippu kuin äsken? Edellisellä kuormalla, kun jää noin paljon löysä. Ja tämä nyt, kun se on, vaikka se on yhdellä kettingillä tämä kiristäjä, niin sehän ei väjä tätä. Tämähän jääpi tänne vappasti heilumaan. Tämä, kun se jääpi tänne, että mikä tämä on tämä sakkeli, niin sen varaan niin jääpi tuo kiristys tuonne. Jos en ole muistanut sitä mainit. Missä se on se kettingikin, niin häkkiri. Töiskentelyvalot häikkii niin paljon. No. Ei meinaa hanskat lähteä. Käsistä. Semmonen. Minä palaan naputtelemaan tuohon tietsikalle.